Kekriin valmistauduttiin? Oikeastaan valmistautumista oli jo koko kesä sikäli, että sato kasvaa ja sato korjataan ja Kekri on just se sadonkorjuujuhla, työjuhla. Sen lisäksi, että se on myöskin vuodenvaihde. Ja valmistautumista oli se, että sato korjattiin. Myös tehtiin syysteurastukset, että oli lihaa sitten käytettävissä runsaasti näiden muiden satoantimien lisäksi. Ja toki niin kuin kaikkiin juhliin valmistaudutaan sitten siinä loppupeleissä, niin täytyy työnteko lopettaa ja puhdistautua, käydä saunassa ja laittaa näitä ruokia, että niin kuin mihin vaan juhlaan, mutta kun Kekri oli se suurin juhla, niin valmistauduttiin tietysti perusteellisesti, ihan sillä tavalla niin kuin sitten myöhemmin väki valmistautuu jouluun. Jokainen joulukseen, köyhäkin köyrikseen sanottiin tässä siirtymävaiheessa, kun molemmat juhlat tunnettiin. Taikka sanottiin, että herrain joulu, talonpojan Kekri, joka kuvastaa sitä, että talonpoika valmistautui Kekriin just samalla tavalla kuin konsanaan sitten tuommoinen herrasväki joulu. No entä miten Kekriä sitten juhlittiin? Sitä juhlittiin hyvin monipuolisella tavalla. Esimerkiksi syötiin tosiaankin hyvin, piti syödä paljon, samaan tapaan kuin laskiaisenakin, että ruokaa on paljon käytettävissä ja tietysti me ei nykyään tajutakaan, miten iso juhlanaihe on se, että on hyvää ruokaa, koko lihan ruokaa saatavana. Syötiin ja ilakoitiin, lähdettiin nuori väki lähti kiertueille, naamioituneille kiertueille. Piiat ja rengit juhli yksinkertaisesti sillä, että eivät tehneet työtä, vaan viettivät tämmöistä vuosiloman tapaista. Nykyisin sanottaisiin, että syyslomaa. Siihen aikaan oli hauskoja nimityksiä tälle. Se oli römppäviikko tai riiviikko tai kissaviikko tai irtanaisviikko tai vaikka mikä. Se oli hyvin ainutkertainen aika vuodessa palkollisille ja samalla myöskin tietysti isäntäväelle. Millaisia uskomuksia tai enteitä tai taikoja Kekriin liittyi? Mitä isompi juhla, niin sitä enemmän taikoja ja uskomuksia, eli niitä liittyi tosi paljon. Katsottiin niitä tulevan vuoden enteitä, kaikista sääenteistä ja muista. Renki saattoi katsella tai piika ottaa erilaisia ennusmerkkejä, että jatkaako hän sitten koko vuoden samassa talossa vai tuleeko palveluspaikan vaihdos tai joku iso muutos, että ihan näin työelämään liittyvää. Sitten tietysti tärkeää oli puolison etsintä myöskin, ihan samaan tapaan kuin nykyään valetaan tinaa, niin valettiin tinaa tai katseltiin, että pysytäänkö hengissä, vaikkapa hevosen länkien välistä katsottiin, että näyttääkö joku läsnäolija tai lähimmäinen vähän oudolta tai päättömältä, että elääkö hän sen seuraavan vuoden. Yksi hauska oli, että lähdettiin sulhasen etsintään sillä tavalla, tai etsimään sitä ennusmerkkiä, että missä se sulhanen on, löytyykö se, niin kokeiltiin sitten sikojen avulla, että ruvettiin sijalla ratsastamaan. Tämmöisiä tietoja meillä on arkistossa, että naisväki lähti sian selkään ja jos se sika porhalsi sinne omaan pahnaansa vaan, niin ei mitään erikoisempaa muutosta elämässä ole odotettavissa, mutta jos se lähti painamaan sinne porttia päin ja ulospäin, niin se oli hyvä ennen, että nyt tässä on jotain edistystä odotettavissa ja ehkä löytyy se sulhanenkin tässä vuoden aikana. No entä mikä on jakoaika? Jakoaika on tämmöinen jännä. Nykyisinhän me vietetään joulua joulusta loppiaiseen, mutta Kekriin liittyi siinä vaiheessa, kun Kekri oli jo yhdistetty tuohon kristilliseen pyhäinpäivään, niin se aika oli marraskuun 1. marraskuun 10. Martinpäivään. Joka tapauksessa se on tuommoinen noin 1,5 viikon mittainen ajanjakso. Saattoi muilla tulkitsijoilla olla pitempikin, mutta usein se oli tämmöinen 10-11 päivää. Ja se saadaan, kun otetaan kuuvuoden ja aurinkovuoden erotus. Siinähän on tilanne se, että kun 12 kuunkiertoa on mennyt, kuunkierto on vajaat 30 vuorokautta, niin siinä jää vielä tyhjää, että ei olekaan mennyt se täyskierros auringon ympäri. Ja kuu- ja aurinkovuoden erotus sitten on tämmöinen kummallinen aika, että ei oikeastaan mikään vuosi menossa, ja se on sitten tämmöistä siirtymäaikaa, jolloin tulevaisuutta ennustetaan ja muovataan ja
ei oikein auta mihinkään ihmeempään ruvetakaan. Et se on just se sopiva aika sitten pitää sitä lomaa ja römppäviikkoakin. Otetaan paljon enteitä, ei lainata mitään kellekään, koska sitä ei saa koskaan takaisin, jos sen lainaa jakoaikana. Että se on tämmöinen hyvin erikoinen aika.